Terve! Minä olen kiinteistönvälittäjä Tuomas Kukko ja tänään tutustutaan ihan loistavaan kivitaloon Espoon Nikunmäessä ihan tuossa Vihdintien ja Kehä Kolmosen lähettyvillä. Tämä on taloyhtiön muotoinen erillistalo, eli tässä varainsiirtovero on vain 2%, kun se olisi normaalisti kiinteistömuotoisessa 4%. Tuossa on kaksi autokatospaikkaa heti oven edessä ja sitten tästä eteisestä niin päästään tähän tekniseen tilaan. Tässä on sähkökaappi, lämmin vesivaraa ja keskuspöläri, sisäyksikkö. Sitten päästään tänne eteiskäytävälle. Täältä tosiaan päästään kylpyhuoneeseen. Tässä on tuplasuihkut, suihkuseinä, saippua hyllyt, ei mitään ylimääräistä. Tosi simppeli pitää freesinä ja hyvin tilaa sitten suihkutella menemään. Sitten löytyy sauna. Sanoisin, että on tommonen 1, 2, 3, ehkä 4 pyllyn sauna, maksimissaan 5. No, sopputilaa tekee ja niin edelleen, mutta ihan hyvän kokoinen tosiaan tuo sauna. Sitten alakerrassa löytyy veski. Tässä on ihan vaan veski ja pienet kalusteet sekä sitten lavuaari ja peili. Sitten kun jatketaan eteiskäytävää, niin on tosiaan peili, liukuovi, kaapistot. Sitten on tossa tosi makeat portaat. Ne on ihan kiveä. Ei tuu narisemaan myöskään tulevaisuudessa. Rappusten alla on vähän säilytystilaa ja tästä aukeakin sitten tää olohuone ja keittiö. Keittiö on tässä avonaisena tilana. Tässä on tämmönen saareke keskellä. Tosi siistissä kunnossa. On pakastinkaappi ja jääkaappi, eli reilusti myös kylmäsäilytystilaa. Tässä on tosi mahtava huonekorkeus. Tuolta yläkerrasta kaiteelta voi sitten vilkutella kuninkaallisesti vieraille täällä alakerrassa, jos niin haluaa tehdä. Sitten on tää päämakuuhuone. Tuossa on koko seinän leveydeltä niin peili, liukuovi, kaapistoa ja hyvin tilaa vähän isommallekin pedille ja näin. Tuosta oven takaa pääsee sitten tänne talon pihalle. Se on tämmönen lasikatettu alue tässä ekana ja sitten on tommonen helppohoitoinen pikku nurtsialue ja tosta pääsee sitten portista suoraan myös tonne taloyhtiön pihoille. Siellä on yhteisiä leikkialueita ja semmoista kaikkea. Sitten tuossa on hyvin tilaa myös ulkoruokailulyhmälle ja tuolta tosiaan näkee tuon autokatoksen. Sinne mahtuu pari autoa. Siinä on pistokkeet, eli siinä pystyy myös lataamaan sitä sähköautoa niin halutessaan. Ja sitten on vielä tuommoinen ulkovarasto tossa. Hei, alakerta alkaa olla sitten siinä, niin siirrytään tuonne yläkerran puolelle. Näin. Yläkerros on tosiaan tässä vielä tämmönen pieni niin sanottu aulatilansa. Tää menisi tosi hyvin esimerkiksi työhuone käytössä. Tuossa on pöytä, niin voi valvoa tosta sitten. Lapset leikkii tuossa yhtiön leikkipihalla tai sitten tähän voisi laittaa muuten vaan. Esimerkiksi just kirjahyllyyn säilytystilaa tai miksei vaikka vieras pedi. Nyt siinä on tommonen levitettävä vuodessohva. Sitten täältä löytyy yksi makuuhuoneista. Tässä on tosiaan ikkunat tuonne omalle pihalle ja näkee sitten noita naapuritaloja ja niiden yli tonne kaukaisuuteen. Sitten täältä löytyy toinen makuuhuoneista. Se on tämän kokoinen. Ja täälläkin on tosiaan ihan hyvän kokoiset kiinteät kaapit. Sitten täältä löytyy yläkerran sitten märkätilat. Tänne mahtuu ihan pyykkitorni, on hyvin kalusteet, reilusti säilytystilaa ja sitten on lavuaari. Täälläkin on tietenkin veski ja sitten on myös yläkerrassa suihku, niin ei tarvi sitten tapella noista suihkuvuoroista. Tää talo sijaitsee tosiaan ihan Espoon golfikentän vieressä, eli tästä voisi melkein tuonne autotalliin hommata oman
oman tota golfikärryn ja mennä sillä suoraan pelaamaan, jos golfi kiinnostaa. Ja muuten tässä on tosi hyvät ulkoilumaastot ja tässä on tosiaan lähellä kaikki ruokakaupat ja muut tarvittavat palvelut. Ja lähistöltä löytyy myös sitten, esimerkiksi autolla pääsee ihan hetkessä, niin useampaan kauppakeskukseen. Mutta hei, tää talo oli tämmönen ja tosi paljon kiitoksia, kun katsoit videon loppuun asti. Ja mikäli sulla tosiaan tulee, hei, mitä vaan kysyttävää tai kiinnostus herää tätä taloa kohden, niin oon muhun yhteydessä. Minä olen kiinteistön välittäjä Tuomas Kukko. Nähdään näytöllä. Tulisiko tästä sinun uusi kotisi? Tämänkin kohteen myynnistä vastaa Tuomas Kukko. Lisätietoja tai oman yksityisesittelyn saat ottamalla yhteyttä. Nähdään näytöllä.